Tavallaan. Kyllä, siis että huumori on niin tärkeää, että me ei sitä niin kuin aina arkielämässä me ymmärretä, että se on kuitenkin mun mielestä se, mikä kuolee kaikkein viimeisimpänä. Se on olennainen osa meidän kulttuuria. Jos meillä ei ole satiria, meidän kulttuuri kuolee. Eli siitä mä lähden, että se on sivistyksen mittari. Sehän on vakava asia. Hyvät koomikot on monesti niin kuin hyvin vakavia ihmisiä. Ja ne löytää niin kuin tavallisista asioista, niin kuin ne osaa poimia sen hauskuuden. Ja usein se on hyvin vakava asia, mistä sitä hauskuutta sitten raavitaan. Ja huumoriin kuuluu elämä, kuolema ja kaikki siltä väliltä, että huumori on semmoinen väline, mikä auttaa meitä niin kuin elämää, jatkaa elämää. Kyllä mä uskon, että se voi olla sillä tavalla, että jos se puuttuu, niin se on aika huono tilanne. Kyllä se on tärkeää. Se voi olla joskus ihan elämän tärkeää, että on pilke. Fesessä näin joku viikko sitten sellaisen kuvan yhden helsinkiläisen teatterin esityksestä, jossa oli punakaartilaisnaisia ja ne hymyili leveästi siinä kiväärien kanssa. Oli selvästi sellainen hauska hetki käynnissä, niin sitten se aiheutti aika paljon sellaista närkästystä siinä ketjussa, että miten nyt tämmöisestä asiasta voi nauraa. Mutta se onkin se juttu, mikä meidän pitää muistaa, että kaikki inhimillinen, kaikki niin kuin emotionaalinen niin kuuluu siihen, että ei me voida, niin kuin, jotta me saadaan, sehän on se valon ja varjon periaate, mikä on niin kuin dramaturgiassa ja teatterissa ja elokuvassa, että täytyy olla, ei ole toista ilman toista, että silloin ne kaikki tunteet kuuluu läheisesti siihen. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin musta tuntuu, että se on tärkeämpi, huumori on tärkeämpi keino selvitä vaikeasta tilanteesta, kun me uskotaankaan. Kyllä se on. Mä olen heittänyt semmoista vajaan tunnin monologia, joka on hyvin tämmöinen stand-up-henkinen monologi. 5 minuuttia ennen esitystä mä olen valmis tekemään ihan kaiken, että mun ei tarvi mennä sinne näyttämölle. Ja 30 minuuttia ennen kuin esitys alkaa, mä tajun, että mä en muista yhtään mitään. Sitten tulee merkki, että nyt lavalle ja sitten menee sinne lavalle vaan. Sitten siellä on vähän niin kuin ammuttavana koko ajan. Kyllä se pitää paikkansa. No, hyvä huumori on kyllä lähellä. Se on todella vakavaa. Tietysti hölsää on hölsää ja vitsi on vitsi, mutta oikea huumori on komiikka, niin siinä ei ole mitään hauskaa. Sen takia se juuri on oikea ja hauskaa.